potkuriin silloin alkuaikoina ja pistin sen päälle ja se vei hirveänä tietenkin sähköä. Siitä just uutisoitiinkin, että aina kesällä menee sähköä aika paljon näissä tämmöisiä koko kerrostalon sähköt, uskoisin näin. No olin sen lyönyt sitten siinä ennen nukkumaan menoa päälle ja... Ihan jossain teollisuushallissa nukkumaan. Jut. Mitä hemmettiä? Uusi vehe. Miksi se lopetti yhtäkkiä? Samaan aikaan kuuluu sitten korvan vierestä kännykkä yhtäkkiä ladannut enää. Aha. Eli palo sulake. Ei. Keskellä yötä, 12 aikaa yöllä, just olin nukahtamassa siinä viileeseen huoneeseen. No mitä hemmettiä, että paloko täällä sulake, kävin koittaa muiden huoneiden vessoja ja keittiö valokatkaisee ja mikään ei toimi. Katoin jääkaappiin pakastimen, ei tuu valoja. Sulakepalo, etsi uutta sulaketta, arppa löytyykö? Ei todellakaan löytynyt. Mutta oliko se semmonen vanhan malli? Se oli vielä semmonen vanhan malli. Ei missään nimessä. Siinähän piti tietenkin mullekin paniikki. Joo. En mä voi jättää pakastinta niinkö ilman sähköä koko yö. Aloit siis syömään ihan vihdoin. Ei mä lähdin mun vieressä on semmonen kauppa, mikä on 12 asti auki ja kello oli varttia vaille. Mä juoksin sinne, äkkiä laitoin vaatetta päälle ja juoksin sitten sinne hirveitä kyytiä sinne valehtelijaan. Ja no niin, missä teillä on sulakkeita? Tuossa noin. No eihän siellä ollut sitä, mitä mä tarvitsin. Ei tietenkään. Siellä oli vaan 10 ampeerisia ja mä tarvitsin 16. Joo. No paniikki. Mitä Joo. nyt? Ja sit sä söit siellä kaupasta. Mä söin sielläkin ihan hulluna niin kaikki pakkaset tyhjää. Tuossa sulake palannut, pakko syöhättää marjat levaahan lattialle. Lähdin juokseen sitten toiseen kauppaan, tämmöisen 247 kauppaan, mikä on auki koko yön ajan. Ja sinne sitten meni ja porukka oli jo pikkusen tullut niinkö omista kämpistään lähtenyt niinkö yön selkää, että siellä on niinkö bilettäjiä ja taisi olla maanantai tosiaan. Niin, kesällä ammattilaiset, lomalaiset otti silloin sitten kunnon tämmöisen kesästartin. Juoksin sitten kauppaan näin ja siellä, että no niin, onko teillä sulakkeet? Ja siellä onneksi ei tarvinnut sitten syödä tätä pakkasia tyhjäksi. Hyvä. Se on muuta. Sieltä löytyi sitten sulakkeita ja unisena tietenkin siinä vähän aloin etsiä lompakkoa taskusta ja otin lompakon taskuun ja sitten mä katsoin, että se myyjä kattoo mua niin näin. Aivan silleen, että ootko sä jätkä tosissaan? Sitten mitähän? Vähän niin kuin katteli itteen ja maksoin ne siinä ja menin ulos. Mä huomasin, että mulla oli paita väärinpäin. Ei. Se oli semmonen paita, missä oli niinku pesulappu, mikä täällä takana on. Se oli ihan järkyttävää iso. Se näytti siltä, että mulla on semmonen lasten ruokakaukalo leuan alla, kun mä oon ostamassa näitä sulakkeita. Niin, no mut sähän menit sinne sit. Oliko siinä ne kaikki sulaneet? Hyvä jälki-istunto.